Mä en laittanut se kuulostaa. Hyvää iltaa. Olen Akseli Koponen, tämän näytelmän ohjaaja. Kiitos kaikki, että päätitte viettää tiistai-iltanne somekuplassa. Kuten joku saattoi huomata, tämä esitys taltioidaan, mutta toivoisin, että kukaan muu ei lähde tätä taltioimaan tuon kameraheidin lisäksi. Näytelmän aikana saatte kuitenkin reagoida, saatte nauraa, saatte itkeä, saatte taputtaa. Mitään näistä ei tietenkään ole pakko tehdä. Lopuksi pyytäisin, että laitatte puhelimen äänettömälle ja pidätte ne poissa koko esityksen ajan. Olisi kovin ironista, jos näytelmä somesta jäisi väliin somen pläräämisen vuoksi. Kiitoksia. Kun mä oon kotona, eikä oo kummoista, laitan verhot kiinni, peiton sisuksiin, kaivan tunneliin. Kun mä oon yksinään, seinä ei sano mitään, nyt on sumuista. Kaikki puhuu jostain uhriluvuista. Kun mä oon kotona, köyhänä sängyllä, anna mun rakastaa yksin. Etsiäs kannattuja kuvia Georgesta ja sen petollisesta vaimosta. Mä haluun toimintaa, persaa ja liekkejä. Löydän lauluja. Kun mä oon joku muu rohkea, mut jos kaikki onnistuu, vaikka maailma varmaan luhistuu. Kun mä oon tiloissa, hengissä, sängyllä, anna mun rakastaa yksin, etsiä mehut aikaa, juoruna välistä ja sitä metsästävistä äidistä. Mä haluan pittien syliin äkkiä kertoa kaikille, rakastan, etsiä miksi mä vain olisin, kun mä voin muokata maailmaa käsillä. Yrittäjä, tuntuuko meno jotenkin kankealta? Onko viime aikana tullut tappiota toisen perään? Ulisevatko työntekijät liian voimakkaasti? Ei hätää. Meillä on tähän ratkaisu. Etäpöhinähoito. Fasilitoimme disruptiivisen innovaatiovoimaa suoraan platformiinne ja downshiftaava alivalioitu konkurssispesäsi skaalautuu hetkessä räjäyttämään kaikkien aikojen ipopotiin. Okei, no niin. Mä oon huumoritajuinen ja rento. Ei. Siis milloin mä olisin viimeksi ollut etäisesti hauska? Eihän mä noin vois siihen kirjoittaa. Entä mitkä ne ois mun parhaita puolia? Varmaankin perhekeskeisyys ja luonnonläheisyys. Ei hitto miten tylsää.
Jotain mun tarvitsisi tähän nyt kuitenkin keksiä. Jotain, millä mä saisin jonkun kiinnostua edes vähän musta. Pitäisiköhän mun laittaa tähän, että mulla on jo lapsi? Jotain vaikeeta. Mä oon helposti lähestyttävä ja perhe on mulle tärkeä. Joo, ei Tulee just semmonen kuva, että mä oon joku peräkammarin poika, joka asuu äitinsä kanssa. Ja asun äidin kanssa, mut vaan sen takia, että sillä on nyt vähän hankala pärjätä yksin. Eikä sitä tarvii ihan heti sanoa. Entäs että mä haaveilen matkustelusta ja harrastan sarjakuvia. Mut jos mä mainitsen sarjakuvat, mua pidetään omituisena. Naiset arvostaa miehessä vakautta. Miksi tää on näin vaikeeta? Panu, 43 vuotta. Olisiko hyvää Panua vaivaa? Hyi, en todellakaan. Marko, 33 vuotta. Tässä sulle kaikin puolin hyvä mies. Ei kiitos. Jonne, 29 vuotta. 194. Joo, ei. Juuso, 31 vuotta. Arvostelen rehellisyyttä ja huumorin tajua. Ei. Joona, 35 vuotta. Joo, ei. Pekka, 38 vuotta. Parhaimmillaan kasvokkain. Niko, 34 vuotta. Ei helvetti, eikö täällä oikeesti yhtään normaalia ihmistä? Niina, 35 vuotta. Tykkään viinistä. Matilda, 32 vuotta. Jos meinasit ottaa influenssarokotteen, niin swipea vasemmalle. Jos meinasit taas vaan valehdella mulle, niin swipea vasemmalle. Ja jos meinasit pettää mua parhaan kaverin kanssa, niin swipeapa suosiolla vasemmalle. No, minäpä swipaan. Kaisla, 34 vuotta. Annetaan meidän energioiden kohdata ja löytää toisensa. Joo. Lilli, 31 vuotta. Eläinrakas ja empaattinen. Saara, 38 vuotta. Elämässä on ollut ihan tarpeeksi kusipäitä, joten ethän ole sellainen. En mä kusipää. Petra, 27 vuotta. Sporttiseuraa, lenkille, kuntosalille, padeliin, pariakrobatiaan, paritanssiin, pariluisteluun, parisukellukseen. Parisukellukseen? Jasmiina, 30 vuotta. Viihdyn luonnossa ja harrastan joogaa. Tykkään kokeilla myös uusia asioita. Menossa mukana myös kouluikäinen lapsi. Etsin pitkäaikaista kumppania. Kiinnostuksen kohteet, puutarhanhoito, matkustelu ja jooga. Aapo, 37 vuotta. Maan jalat maassa oleva tyyppi, jolta löytyy myös maalaisjärkeä. Kuntosalillakin tulee käytyä silloin kun ehtii. Mä haaveilen matkustelusta ja uusiin paikkoihin tutustumisesta. Etsin pitkäaikaista kumppania. Kiinnostuksen kohteet, lukeminen, urheilu, matkustelu. Okei. Mikä olisi hyvä keskustelun avaus? Onko liian peruskysyä, että mitä kuuluu? Mut toisaalta, jos mä lähden sille linjalle, että olisitko mieluummin Ines Ankka vai Milla Magia, niin se pitäisi mua todella omituisena. Moi, mitäs sun iltaas kuuluu? No, tässähän mä vaan makoillut sohvalla ja kaivannut napaani, mutta en mä voi sille niin sanoa, kun se ajattelis, että mä oon joku vätys tai huono vanhempi. Moi, ei tässä kummempaa, just ruokaa laittamassa. Mitäs sulle? Jasmina vaikuttaa tavalliselta, ihanan perhekeskeiseltä ja niin mukavalta tyypiltä. Mitä mä nyt tähän vastaan, ettei se pidä mua jonain tylsänä ja tiukkapipoisena kirjanpitäjänä? No, mä tykkään ottaa rennosti töiden jälkeen, että lenkillä ja salilla tulee käytyä ja
joskus ihan vaan katteltuu leffoja ja sarjoja. Mä oon töissä tilitoimistossa, että aika paljon tulee etänä tehtyä hommia. Ei hitto. Mä oon tämmönen kaupan kanssa joku kirjanpitäjä. Eli sillä on varmaan raha-asiat tosi hyvässä kunnossa. Mulla on aina ihan perseellä. Voi ei, mitä mä nyt sanon silleen, että mä vaan mokaan tätä. Kuulostaa hei tosi kiinnostavalta. Mä oon kaupan alalla. Haaveissa olisi kyllä edetä uralla tai ehkä vaihtaa alakin jossain vaiheessa. Äiti, täällä ei ole taaskaan mitään hyvää syötävää. Helmi, siellä on edelleen sitä eilistä makaronilaatikkoa. Se on aivan yhtä hyvä tänäänkin. Vieläkö sinä niitä töitä teet? Hellitä niin jo välillä, poika hyvä. Tässä oli se asiakkaan tilinpäätöksen kanssa vähän epäselvyyksiä, mutta nyt homma alkaa olla jo loppusuoralla. Hyvä, minulla olisi nimittäin yksi homma, jossa saisit auttaa minua. No? No kun äänentulo vesiumpassa on se ihmettä, kun sitä Hilkastakaan ei kuulu ilmasta mitään, niin se Mirkku, se vanha vuoroäimä tiesi kertoa, mutta sekin on mennyt sinne Facebookiin. Sinne se on kuulemma laittanut kuvia kukkapenkistään ja kaikkia. Niin minä ajattelin, että pitäisiköhän sinne itsekin tili tehdä. Ja kun sinä olet noiden koneittenkaan niin näppärä. Ja että nytkö se äiti haluaakin mennä sinne humpuukkiin. No, mutta siellä on kuulemma kirpputorejakin siellä Vasessa. Mirkullekin tytär oli löytänyt niin korean puuserosta, että esitteli tuolla uimahallissa. Niin ja voishan siellä olla vaikka ketä vanhoja tuttuja. No, kyllähän mä sua autan. Pistä se läppäri tulille, niin katsotaan. Tuossa. Joo. Siis sullahan on täällä jo tili. No totta vielä. Siellä kansalaisopiston ATK-kurssilla tehtiin tuossa taannoin. Eli sä tarvit apua vaan sinne kirjautumisessa. No niinhän minä juuri sanoin. Sitten sun pitäisi muistaa vaan salasana. Salasana, kyllä minä sen tänne laitoin. Sähköposti, tuossa kaalimato. Jossain. Kokeillaan. Armi 1, 2, 3. Siellä ATK-kurssilla ei taidettu puhua mitään tietoturvasta. Mä sanoisin, että olisi viisaampi tehdä ihan kokonaan uusi salasana. No voi yhden kerran. Laitetaan sitten, että kesät. Salasanassa tulee olla vähintään yksi kisakirjain sekä numero tai erikoismerkki. Veikko Peikko 72. Uusi salasana ei voi olla sama kuin aiempi salasana. Kokeillaan tämmöstä. Huutomerkki vesijuoksu vyötiäinen 62. Salasana vaihdettu onnistuneesti. Mutta missäs ne kirpputorit, saatika kaverit? Tosta noin voit ihan nimellä hakea. Aha, joo, hetkonen. Hilma Möttönen. Voi siinähän Hilma on! Ja tuossa Mirkku, voi miten komian kuvan se on itsestään saanut. Ja Veikon velipoika Massi, kai sinä Masin muistat? Sekin tämmöiseen kotkotukseen lähtenyt kaikkea sitä. Mitäköhän Veikkokin tästä tuumaisi? Mitäs muuta täältä löytyy? Vehmaisten vesijumppareiden toiminta uhkaa loppua. Haluatko vesijumpata jatkossakin? Vinkeät vesijumppaajamme kaipaavat toiminnallemme motivoitunutta vetäjää. Olisiko sinulla riittävää tietoa, taitoa ja rohkeutta ottaa haaste vastaan? Kommentoi alle. Oi tokkiinsa, meinaako se vielä lopettaa jumpan pitämisen eikä ole mitään puhunut? Rappakujalta löydetty taas kollikissa ja se seurannut meitä melkein kotiin asti maukuen. Se on selvästi kotikissa ja nälkäinen. Ja ehkä myös naaras, kuten näkyy. Hienoa, että autat, mutta viethän kissan löytöeläin kotiin.
No antakaa nyt sen Pentin ulkoilla rauhassa. Jos minun pihalle tulee kissat kuseksimaan, niin tulee sitten viimeistä kertaa. Oletteko kuulleet kissakriisistä? Kissojen vapaasti ulkoilu pitäisi kieltää. Täällä voit allekirjoittaa kansalaisaloitteen. Oi kylläpä ne nykyään valittelee pienestä. Katsopa saapu nyt tätäkin. Vai niin taas, sinä sitä puhelinta siellä näppärää. Onko sinulla joku chattingi siellä menossa, kun noin kiinnostaa? No itse asiassa tässä yhden Jasminan kanssa vähän viestittelin. Voi ihana! Joku sinä sen näytille tuot ja taisi kahvia juo. Eihän me vielä edes tavattu. No sitten. Ei muuta kuin treffejä sopimaan. Kyllä sinä se hurmata osaat, jos olet yhtään isästä tullut. Voi minä muistan niin elävästi, kun kesällä 72 Veikko haki minut uudella ladalla. Ja kiidettiin Rymyrinkeliin katsomaan Danin Käärmessuuta. Ja sitten Hei, ton tarinan mä oon kuullut jo monta kertaa. Mut mä ajattelin edetä ihan rauhassa ja katsoa mitä tästä tulee. Ei sitten niinku haluaa. No moikka moro. Tiedäksä, mulla olikin tänään tosi vahvasti semmoinen tunne, että sä soitat. Onks kaikki ihan okei? Miten sä voit tietää? Oot kyllä ihan uskomaton, mut joo, on kaikki kyllä ihan hyvin. Vähän vaan huoli rahasta niin kuin aina. Joo, mä tiedän, että mä aavistin, että jotain on. Millaista rahastressiä? No, kyllä sä tiedät, minkälaista on elää jatkuvasti kädestä suuhun. Luottokorttikin on jo ihan tapissa, Helmi tarvitsisi uusia vaatteita ja sit sä haluais aloittaa sen tanssiharrastuksen. Voitko kuvitella, että pelkästään syyskuukausi Dancehousella maksaa 220 €? Siis eihän mulla ole siihen varaa. Joo, siis mä niin ymmärrän tuon, mutta tiedätkö sä, mä luin tänään korteista, että nyt on kyllä jotain muutakin. Että ihan kuin sun seksuaalisuus olisi puhkeamassa kukkaan. Onko sä ikinä ajatellut kokeilla sitä OnlyFansia? Siellä pääsee oikeasti ihan hyviin rahoihin, sit kun löytyy se oma juttu. Et mullakin olisi tietysti se Kaisa hoitaa tili ja koko ajan vaan tulee niinku lisää tilaajia. Ei se taida olla ihan mun juttu. Eihän mä kehtaa laittais mitään uikkarikuvia Instaan ja en mä tiedä, muissakin kuvissa näitä vaan tosi vaivaantuneelta. Hei, tiedätkö, höpö, eikä siellä tarvi naamaa näyttää. Eikö sulla ole aika kivat jalat ja söpöt varpaat? No, en mä nyt tiedä, onko kenenkään varpaat varsinaisesti söpöt, mutta siis jotain jalkavideoita. Mitä niissä oikein tehdään? Äiti, haluan näyttää sulle jotain. Odota Helmi nyt ihan hetki. Niin mitä sä olit Kaisla sanomassa? Helmi kävi just tossa. Ois varmaan halunnut jotain Minecraft-videoita näyttää. Niin ei kun sitä vaan mietin, tiedätkö, kun jaloillahan voi tehdä tosi monenlaisia juttuja. Ja mitä erilaisempia juttuja keksitään, niin sitä enemmän niitä tilaajia, tiedätkö, tulee. Joo, no en mä tiedä. Kai sitä vois harkita, vaikka vähän kummalliselta se kyllä kuulostaa. Onko varma, että sillä voisi sit tienata, että ei ole mikään turha juttu? Hei, se turha juttu on. Kyllä siellä pääsee rahoihin, mutta täytyy vaan niinku löytää se oma juttu. Et esimerkiksi mulla on nämä niinku energiahoidot, joissa hoidetaan seksuaalista energiaa. Ja sit pitää olla niinku sellainen hyvä nimi, joku ytimekäs. Et sulhan voisi olla vaikka, jalkavaimo. Tai joku, viettelevät varpaat. Jos ei nyt kuitenkaan. Niin sä oot kyllä oikeassa, että sen pitäisi olla vähän niinku henkilökohtaisempi. Että olisiko vaikka niinku Jassun tassut. Tai sit kyllä sä osaat hyvä olla silleen kansainvälinen. Että mitä se ois Jassus Toe Temptation? Tai Jassus Food Fantasy. Ei. Tassu by Jassu. Kaisla, noi kaikki on kamalia nimiä. Siis,
mä itse jutellut yhden tyypin kanssa Tinderissä. Mitähän sekin oikeasti ajattelisi? Siis mä niin tiesin, mä tunsin tänään, että jossain on tosi vahva sensuellienergia. Nyt kerron kaiken, minkä ikäinen se on. Se on 37. Okei. Onko sillä lapsia? Ei oo. Okei. Millainen aura sillä on? Tosi kiva. No voi herra jestä sun kanssasi. No, mikä se horoskooppi on? En mä tiedä. No, kyllähän sun niin se täytyy selvittää. Mun on pakko päästä tutkimaan teidän tähtikarttoja. Äiti, ehditkö kohta? Helmi rakas, eikö sä nyt näe, että mä oon Koiseltanin kanssa puhelimessa? Odotan nyt ihan hetki. Joo, en siis tosiaan tiedä horoskooppimerkki vielä, mutta se on semmoinen aapa. Ja vaikuttaa ihan tosi mukavalta. Ja siis se on kirjanpitäjä, eli se on varmaan ihan tosi järjestelmällinen ja fiksu. Mut niin, en tiedä, ollaankohan me liian erilaisia, koska mun rahasta on aina ihan täyskatastrofi. Ei, kun toi on tietysti just tosi hyvä, koska tuollaiset täsmälliset tyypit, niin nehän just oikeesti salaa toivoo, että joku tulisi ja sotkisi niiden Excelit. Toivottavasti. Olisi ihanaa, jos sillä olisi läheiset välit sen perheen kanssa. Niin kuin, no, tiedät, mun perhe nyt vähän on mitä on. Siis sä todellakin ansaitsisit just tollasen miehen. No, saadaan nähdä, että onko se mun tyyppiä. Tai no sen. Ehkä mä oonkin liian tylsä tai yksinhuoltaja-äiti. No et ole. Sinä olet hot mama ja goddess ja täydellinen just sellaisena kuin oot. Kiitti Kaisla. Mut hei, mun tarvii varmaan nyt lopetella. Voin tehdä joku päivä niin katsomaan jalkajuttujakin vaikka tarkemmin sitten. Ja kiitti paljon juttuseurasta. Joo, ei mitään muru. Sano Helmille terkkuja Kaisla tädiltä. Kerrotaan, moikka! Moikku! Helmi, Kaisla täti lähetti sulle terkkuja. Mitä asiaa sulla oikein oli? Moi, Hulkki tässä. Soseutetun kanan pioneeri ja kolminkertainen Mr. Suoran Suomen mestari. Mulla on teille kaikille alforoksille tärkeä asia. Minua vastaan on nostettu syyte seksuaalisesta häirinnästä. Minua! Voitteko kuvitella? Tässähän on taustalla vain kateutta tai jotain muuta ikävää tunnetta. Mutta ajattelin nyt kuitenkin pyytää anteeksi, jos jotkut ovat tästä nokkiinsa ottaneet. Mitään ei tapahtunut. Jos tapahtui, niin se ei ollut minun vikani. Ja vaikka se olisi minun vikani, niin se oli vahinko. Ja vaikka se ei olisi ollut vahinko, niin hän ansaitsi sen. Hei sinä, juuri sinä komea, upea mainostaja. Onko sinullakin hankaluuksia tavoittaa yleisöä mainostaessasi mainontasi? Ei hätää, sitä käy kaikille mainostajille. Ongelma on kuitenkin ratkaisu. Meillä Sysimustan median mainosten mainontakanavat tavoittavat jopa 90% Suomen mainostajista. Mainostamalla mainontasi meillä saa mainosmainontasi parhaan mahdollisen kasvun. Lue lisää markkinointistrategiastamme ja liity Sysimustan markkinointiverkostoon osoitteessa www.sysäri.com. Jaa, mun lempi salaliittoteoria. No, kelatkaa, että vaikka World Trade Center-iskujen jälkeen Yhdysvallat lähti räimimään Afganistaniin ja Irakiin, vaikka kukaan iskujen tekijöistä tai edes Al-Qaida ei ollut sieltä päin. Ihan totta. Katsokaa vaikka netistä. Tähän astihan tämä ei olisi mitään salaliittoteoriaa, vaan ihan faktaa. Sitä voi sitten teoretisoida, että miksi ne sinne väärään osoitteeseen lähtivät. Mutta mun mielestä on hyvä periaate, että älä yritä selittää tyhmyydellä sitä, minkä voit selittää ahneudella. Eli Semmoset psykoosit sieltä. Mut hetkinen, ne tekijät olikin Saudi-Arabiasta. Onko se sinun Jasmina Arabiasta? Minulla saattaa olla hänen tekemiä mukeja tuolla kaapissa. Pyydä kahvia, niin kaivetaan ne esiin. Siis mitä, äiti? Ei!
pyykit olisikin jo pyörinyt. Minäpä menen katsomaan. Sano emännälle terveisiä. Kehtaanko mä laittaa vielä uutta viestiä? Vai onks tää liian tungettelevaa? Eiköhän tääkin taas kuivuu kasaan. Ei sitä vieläkään kuullut mitään. Ei se varmaan mitään viestiä laitakaan tietenkään. Pitäisikö mun laittaa? Vai otteleekohan se sitten, että mä oon jotenkin epätoivonen? Kyllä mä laitan. Mutta mitä? Se moi mitä kuuluu -kortti meni jo viime kerralla. Mut entä jos mä kysyn, että mikä on sen suosikki leffa pahis? Vai vaikuttaisinko vaan jotenkin kummalta ja oudolta? Ehkä mä laitan kuitenkin jotain ympäripyöreitä ja arkista. Jos mä vaikka kysyn siltä, että mistä se haaveilee? Vai ei? Ehkä se on liian diippiä. Olipa velkoinen päivä töissä. Mietin, että voisin katsella jotain leffaa tai sarjaa tässä, että saisi vähän ajatuksia muualle. Olisiko suosituksia? Okei, mikä juttu. Just kun mä ajattelin, ettei siitä enää kuulu mitään, niin se laittaa viestiä. Kohtaloiko? Me katsottiin tyttären kanssa joku aika sitten Netflixistä toi vanha piirretty Batman. Se oli ainakin ihan viihdyttävä. Voit se kirjoittaa. Miksi mä sanoin joku Batmanin? Mä oon ottanut sanoa joku trendikäs sarja. Sehän voisi ollakin hyvä tähän väliin. Onneksi tajusin olla vielä sanomatta, että mähän osaan sen sarjan käytännössä ulkoa. Tai että rakastan niitä alkuperäisiä sarjakuvia. Sehän pitäisi varmaan mua ihan nörttinä. Mitä te muuten tykkäätte tehdä tyttären kanssa? No me tykätään kävellä luonnossa. Se on vähän semmonen yhteinen harrastus. Mutta toki leikkari on vähän syönyt sitä aikaa. Tai sitten aika on syönyt se. Mun tarvitsee olla ihan jatkuvasti töissä. Siis ulkoilua, leikkaria ja Batmania. Siis tää kuulostaa niin hyvältä. Oletteko te muuten käynyt vielä tuolla uudella Kiehistulla laululla? Ei olla. On kyllä kuullut sit kehuja. Kehtaisinko mä kysyä? Lähtisikö sä mun kanssa? Joku päivä käymään. Moikku! Kaisla! Onko sä valmis jalkapäivään? Mitä ihmettä sulla on oikein mukana? Ja hetkonen, mihin me tarvitaan ruokaöljyä? No pitäähän meillä nyt rekvisiittaa olla. Ei me nyt pelkillä sun jaloilla rahaa tehdä, vaikka ne kivat onkin. Moi Kaisla-täti. Mitä teet? No, siis ajattelin ruveta tekemään sen Tehdään inventaariosta Kaisla-tätin tavaroista. Joo. Ja Kaisla-täti sitten lupas ottaa äiti myös yhdessä työjutussa. Tässä semmonen mainosvideokuvat. Toihan on siistiä. Vois mä auttaa? Mäkin tykkään kuvata videoita. Mä voisin olla Kaisla-tätin kuvausapulainen. Please! Helmi, tää on nyt semmonen aikuisten juttu. Joo. Jos menet vaikka leikkimään tai vaikka pelasta Minecraftia, pidetään tapauksessa ruutuaikaa. Okei, sitten. Matroosi valmiina museoon! Tämän postauksen sponsoroi Kotkan kaupunki, Visit Finland ja Marimekko. Hashtag Sea Life, hashtag kallis ja kaunis, hashtag Yes Lady! Moikka! Mä oon Jenne Mokka. Mä tulin tekemään tätä julkisten suosimaa kurkkusalattia. Tähän tarvii kurkkua, kannellisen purkin, sriratsaa, tuorejuustoa, tilliä ja kylmäsavulohta. No ei mulla ollut kylmäsavulohta, eikä tilliä, eikä tuorejuustoakaan. Niin mä laitan vähän sriratsaa. Te voitte laittaa mitä haluatte. Sitten vaan kansi kiinni ja shake, shake, shake. Ai että, helppoa ja hyppää.
tässä on mun uusin satsi seiniltä. Porukasta naisille. Hauli Rauli, mitä sulla on päällä? Ja Hauli Rauli, mistä sait ton söpönkorun? Ja nyt salehtuni paljastuvat kaikille. Aloitetaan vaatteista. No niin, tää 4 euron Seinun eteenpaita on niin ihku. Ja mitäs? Tässä on kirjoitettu jotain kiinaksi ja punaisella. Varmaan kiitoskirja meille tilaajille. Taisi Hauli Rauli saada juuri uuden fanin ihan Kiinasta saakka. Ni hao, ja demarikataan hei sinnekin. Otetaan seuraava. Okei, puhelin pois, puhelin pois. Siis kumisaapas. Mitä sä haluat, että mä täällä teen? No mitäs niillä saappailla yleensä tehdään? Laitat jalkaan. Mistä sä kai sanonut, että ei mitään järkeä? No on. Meidän pitää kokeilla erilaisia juttuja, niin sitä kautta löytyy niitä tilaajia. Nyt. Okei. Näinkö? No sä voit pukea sen noin, jos sä olet Marjatta 65 matkalla Pienimetsään. Kun sä et oo. Kun sä olet Jassu. Sä olet upea Jassu, joka ottaa saappaan ja laittaa sen hitaasti jalkaan. Okei, anna mä yritän uudestaan. Jos mä vaikka istun. Hyvä. Energia. Flow. Yes, niin. Mä vaikka... Just näin. Oikein hitaasti. Sensuellista. Upea. Yes. Joo, hyvä. Okei. Mä kuvaan, niin sä otat sen. Eli tosta noin. Uskomatonta. Hei, tästä tuli todella hyvä matsku. Yes. No, mitäs me sitten seuraavaksi kokeillaan? Ja tiedätkö, mulla on tää puolukkahillo täällä ja Voitko sitten... katsoa tätä juttua? Mä en tiedä, mitä tää olisi johtunut mun varmasta odottaa. Mitä se oikein? No, täällä on nyt sitä inventaarioista kaikista tavaroista. Meillä on tässä asiat kesken. Mikä juttu sulla siellä oli? No, en mä oikein osaa selittää, kun sun pitää katsoa. Mä voin kattoo. No niin, muru. Mennään sitten välille. No. Tää on siis tämmönen MasterBeast. Ja tää on tehnyt siis tällaisia Roblox-videoita, missä se lahjoittaa robukseja köyhille. Nää on saanut tosi paljon näyttökertoja. Tai eikö toi 850M ole aika hyvin? No se on 850 miljoonaa, että se on aika hyvin, joo. Mikäs tämä tämmönen Roblox oikein on? No, se on siis sellainen peli. Okei. Mut voiks kuka vaan tehdä videoita ja saada paljon seuraajia? Voiks lapsetkin tehdä? No voihan niitä tehdä ihan kuka vaan. Tärkeintä on vaan, tiedätkö, löytää se sun oma juttu, kuunnella sun omaa sydämen virtaavaa kutsua ja sit vaan niinku aloittaa se silleen oikein töpäkästi, että minä olen Kaisla ja laitan sinunkin energiasi kuntoon. Mikä on sydämen virtaava kutsu? No sehän on niinku sitä, että sä tiedät asioita, vaikka samalla sä tavallaan et tiedä asioita. No joo. Okei. Joo. No, kiitos. Ei mitään uskoa. Jahas, mitäs sieltä löytyy? Joo, lapseni teki viime pääsiäisenä näin hienon dinosauruksen, mutta nyt se vaan katsoo sitä puhelinta eikä katso edes mummoa silmiin. On kyllä ihan viho viimeisiä laitteita tommoista, kun se miniä meni sen ostamaan. Sen from iPhone. Kyllä minä sen sanon, että pilalla on nyt tämä nykyajan nuoriso. Kaikilla vaan puhelimet nenässä kiinni ja sivut pyörii niin, että pahaa tekee hyljettä. On se kumma, kun ihmiset jonottaa leipää niin, ettei kulkemaan pääse. Nykyajan työttömät menee leipäjonoon. Menisivät töihin.
Kun minä tulin Tampereelle, oli 20 markkaa taskussa, mutta nyt minulla on oma tietokonekin. Kyllä köyhyys on hyvin pitkälti oma vika. Kaveripyyntö. Mitä tämä tarkoittaa? Kaveriksi minne? Hyväksyttiköhän se painaa tuosta? Kuka on Jack Jackson? Tullut viesti kaverilta Jakilta. Mitähän se kirjoittaa? Hei, nimesi on Jack ja arvostan tavata sinut. Mitä se nyt kirjoittaa? Nimesi on Jack ja arvostan tavata. Mistä sille nyt pystyy vastaamaan? Oliko se paina tuosta ja kirjoita sitten. En nyt ymmärrä tuota oikein. Haluatko siis tavata minut? Kyllä, pystyn puhumaan ja kirjoittamaan suomeksi hyvää. Sinä olet se kaunis nainen ja minä saavutamme Suomessa Vantaalla. Otan sen ihastuksen sinuun ja siksi tarvitsen tavata sinut. Ei se nyt niin hyvää ole. Mitä se nyt minuun? Ihastunut vanhaan naiseen ja se tunne minua kunnolla. Mutta kyllä se ihan kivalta tuntuu. Missä asut ja kuka olet? Miksi olet minuun ihastunut? Itse asun ulkomailla Yhdysvalloissa ja minä olen 50 vuotta vanha. Olet se kaunis nainen ja minä, joka tarvitsee katsoa, olet pian minua. Mitä se noin kauniisti kirjoittaa? Onkohan se taiteilija tai runoilija? Vai pitää se minua kauniina ja on noin nuorikin? Komiakin on kyllä. Jospa kirjoitan sille, että tulisi tänne. Voitko tulla käymään täällä Suomessa? Itse voin tulla ja vierailla Suomessa, se kaunis maa. Voi juppauti, nyt on kerrottavaa Hilmalle, se ei ikinä usko. Joku kirjoitti minulle ja piti minua kauniina. Pyysin sen tänne, kun oli niin komiakin. Siinä sitten ihmettelin. Ja tällä tavalla minä saan nopeiten timanttihakun. Mutta mitä mieltä sinä olet? Onko timanttihakku vaivan arvoinen vai pärjääkö ihan yhtä hyvin rautaisella? Kommentoikaa ja muistakaa tykätä ja tilata. Nähdään ensi videossa. Tuhat 407 katsojaa, 109 tykkäystä, 9 kommenttia. 1000 katsojaa on tosi hyvin. Ja siis hänellähän oli aivan valtavan iso ja ihana energia. Katsotaan video. No, haissatati tulee. Niin, näytähän. Mun timanttihakku speedrunissa on jo 1400 katsojaa. Siis te haluatte tekemään tällaisia videoita, tosi hienoa. Onko tullut tykkäyksiä ja kommentteja? Siis vau Helmi, ihan tosi hyvin. Mulla kestää ainakin viikon, että mä saan timanttihakun. Toi Creeperi oli aika paha tuossa lopussa. Onneksi huomasit just ajoissa. Siis tästä tykätään, wow. Niin tykätään. Musta tulee kuuluisa. Ja mä pääsen Masked Singeriin. Minkä ikäinen oot? Missä sä asut? Tilatkaa mun kanava. Kaikki tilaajat rikastuvat bitcoineilla. Kaikki pääsevät puuhun. Näytä varpaas ensi videolla, Helmi. Tai mä tapan sut, Helmi. Mä tiedän, missä sä asut. Hei, tää on niin hieno tää sun video, että mä ihan nopskasti tuolle sun äitille tiedätkö näytän. Jassu.
Onko sä nähnyt näitä Helmin videoita? Mitä videoita? No jotain tämmösiä pelivideoita, ihan kivoja. Mutta kato toi kommentit. Siis eiks toi yksi kommentoija oo se sama Tatti Varvas 69, joka kommentoi sunkin videoita? On se! Niinpä, mä mietinkin, että ihan varmana on. Mitä helvettiä? Helmi Sirkka Vanhanen, mitä nämä videot on? Häh? Siis toi on mun pelikanava. Siinä on jo 64 tilaajaa. Luulin, että osaisit arvostaa sitä. Siis sut aivan liian nuori tekee yhtään mitään videoita ja varsinkaan minnekään nettiin. Miksi sä oot kertonut tästä mulle? No oonhan mä kertonut vaikka kuinka monta kertaa. Et ole. Mutta kun et sä ikinä kuuntele mua, kun sä oot puhelimella. Älä viiti, Helmi, sä tiedät, että mä oon kiireinen. Ei mulla ole aikaa kuunnella joka ikistä turhaa juttua, mistä tulet mulle kertomaan. Ai, nyt mun jutut on jotain turhia. Ei, en mä sitä tarkoittanut. Hyvin sulla näyttää riittävän aikaa joku random kurvan vaatevideoille. Helmi, anna anteeksi, en mä sitä tarkoittanut tolleen. Helmi, odota. Muista lomailla, myös sairaslomalla. Mikään ei paranna kunnon kulkutaudista kuin äkkilähtö tropiikin lämpöön. Hashtag lisää ipua, vähemmän kipua. Hashtag relax. Hashtag relaxantti. Syö nyt kun ruoka jäähtyy. No? Ootko siellä netissä? Minäkin kävin siellä yksi päivä. Siellä on niin mukavia ihmisiä. Mitä? Niin, että mukavia ihmisiä kuten Jack. Jaa, vai niin. Minulla on teille tänään järkyttävää kerrottavaa. Nokian salaisessa ydinvoimalassa on tapahtunut ydinonnettomuus. Pääsimme eilen Nokialle tutkimaan tilannetta ja haastattelemaan ihmisiä, mutta suurin osa vaikutti olevan vain jotain hallituksen näyttelijöitä, jotka oli palkattu paikalle esittämään tiedotetta. Kyllä sieltä sitten lopulta löytyi muutama aito, rehellinen nokialainen vahvistamaan tapahtunut. Niin! Ja valtava pamaus oli kyllä tässä joku päivä. Muistatko Jope? Mulla oli ihan valtava pamaus tässä joku päivä ja oikeesti, joo. Niin! Ei me mistään ydinvoimaloista mitään tiedetä, mutta kyllähän niistä nyt valtava pamaus lähtee, kun semmonen räjähtää. Munkin mielestä oikeesti, jos ydinvoimala oikeesti räjähtää, niin kyllä nyt pamaus lähtee, tiedätkö? Oikeesti lähtee. Niin, joo! En vielä tiedä, mitä kaikkia paljastuukaan, mutta palaset alkavat loksahtelemaan paikalleen. Nyt voimme ainakin varmuudella sanoa, että kyseessä oli ydinvoimalan räjähdys. Mutta tätä tämä aito journalismi on. Kurinalaista työtä totuuden löytämiseksi. Totuudesta puheen ollen! Rami! Maksa ne velot! Oikeesti Rami muutsi sanoi nyt Ramille, että maksa ne velot! Niin! Oikeesti! Oletko se Jasmiinan kanssa siellä sättäilemässä, kun et edes syödä ehdi? Mä katon täällä Nokian ydinvoimala-onnettomuudesta. Mitä? Ydinvoima täällä? Ei lehdessä ainakaan kyllä ollut mitään. Voikohan se Jack nyt sitten tulla tänne ollenkaan, kun on ydinvoimalla onnettomuus. Kuka Jack? Mitä sä tarkoitat? No se on yksi herrasmies tuolla netissä. En vielä tunnista kauhean hyvin, mutta kohta tunnen, kun se tänne tulee. Niin. Koska se Jasmiina tulee näytille. Mitä sä nyt taas sitä kyselet? Ei se ole tänne tulossa. Eikö? Onko se vaikea liikkua, kun ei pysty tulemaan? Ja kyllä pystyisi, se on niin hyvässä kunnossa. Joo, kiitos. Kiitos.
Ikä on vain numero, Arvi. Olet niin romanttinen, miehekäs ja komea kuin se 60-luvun elokuvankirja Douglas, tiedätkö sen? Joo, mutta hän oli näyttelijä. Minä olen olemassa. Niin, sinä olet todellinen. Lihaksikkaat käsivarret, pitkä komea mies, viikset, ruskeat silmät. Oh. Sinä olet minulle niin hyvä ja puhut minulle kauniisti. On niin helppoa olla kanssasi. Mistä sinä olet saanut kaikki nämä mitallit uniformusi? Tämä tässä on purppuratähti, jonka saat, kun on taistellut 8 mantereella. Tämän sain, kun pelastin kapteenin kantamalla hänet turvaan, kun hän oli haavoittunut. Tämän sain Suomesta, kun olin rauhanturvatehtävissä. Uitaisin 200 Vihnusjärvellä ja mahtaisin kuumalla hiekkarannalla sylittänyt kuumat vartalot vastakkain ja sinun ihanan lihaksikas vartalosi kiinni minussa. Sydämeni sykkii sinulle. Rakastatko sinä minua? Mitä ajattelet minusta, kun olen tämmöinen suomalainen? Sinulla on varmasti ollut paljon muita naisia. Olen yhden naisen mies. Ai niin. Mitäs Veikko ajattelisi, jos tietäisi? Entä Aapo? Veikko oli kyllä ihana mies ja hyvä isä Aapolle. Mutta Jak on niin erilainen. Niin ihana. Oi Jak, saapuisitpa pian Suomeen, että päästäisiin uimaan ja rakastelemaan. Olet varmasti hyvä suutelija. Olisitko täällä pitämässä minua nyt jo? Ollut kyllä melkoinen maanantai. Nyt on kyllä tiistai. Eikös herra kirjanpitäjä ole viikonpäivistä selvillä? Sori. Välillä tuntuu, että viikossa on useampikin maanantai, kun yrittää selvitä arjesta mutsin kanssa. Siis mutsin kanssa? Voi ei. Voisin tää pitänyt arvata. Siis lähes 40 peräkamarin poika. No varmaan kotiin tulo ajatkin. Nytkö nää kuissit kaatuu? Voi nenä. Tämähän menee hyvin. Ei kun siis pitkiä puheluita tulee pitkin viikkoa, kun pitää neuvoa ja auttaa. Okei, no miksi sä menee ihan paikan päälle auttamaan, jos äitis apua tarvii, vai asuukohan kaukana? Nyt kurssi kohti korjausliikettä ennen kuin Tinderin Titanic törmää jäävuoreen. Kyllä mä siis sen luona käynkin. On tää arkivan välillä aika kiireistä itellä. Mut mitäs sulle kuuluu? No, eipä tässä kummempia. Ajattelin lähteä käymään vähän kävelyllä tälleen työpäivän päätteeksi. Siis ulos. Eihän nyt kannata mennä pihalle. Ei ainakaan ennen kuin saadaan lisätietoa. Siis, miten niin? Mistä mukaan lisätietoa? No siitä Nokian keissistä. Puhutaan, että siellä on meneillään jotain hämärää. Ulkona voi altistua tällä hetkellä ties mille säteilylle. Siis, se on varmaan kännissä. Tai sit sillä on vaan tosi outo kuuma. Mä tässä just sellainen näitä paikallisuutisia ja suurin uutisaihe tänään on ollut lähijunaliikenteen pysähtyminen huoltotöiden vuoksi. Huoltotöiden? Voi olla, että meille ei kerrota ihan kaikkea. Mitäsköhän sulla on mennä nukkumaan? Okei, nyt upotaan, mutta pakkohan mulla oli sitä varoittaa. Orkesteri soittaa kannella. Vielä yhden kappaleen.
Lisää varmasta sinä senkin uhkea tappaaja. Näytä kantapää. Laita kroksit jalkaan, please. Mä maksan mitä vaan. Täydellistä matskua. Tosi hyvä. Hei, kiitti kai sulla oikeesti, kun houkuttelit mutkin OnlyFansiin. Tämä oli varmaan yksi mun elämän parhaimmista päätöksistä. Mä sain just kaikki laskut maksettua ja no, ostin mä itsellenikin vähän jotain kivaa. Siis noi vaatteet on upeat ja airfryer keittiössä. Ihan must have. Siis mulla oli jo silloin, kun sä aloitit nämä videot, niin semmoinen tunne, että tästä tulee niin sun juttu. Niin, no en mä tiedä. Ei se ehkä aluksi ihan omalta tuntunut, mutta on alkanut tykkää siitä. Musta tuntuu jotenkin itsevarmemmalta ja vahvemmalta kuin aikaisemmin. Siis joo, mä tiedän, toi on sitä, kun sun seksuaalisuus vapautuu. Siis monet kuvaa just tota samaa mun hoitojen jälkeen. Niin. Mä oon tiedä, kai sä vähän miettinyt. Et mä haluaisin ehkä kehittää tätä johonkin uuteen suuntaan. Mä haluaisin kokeilla jotain uutta. Tosi hyvä, pitää koko ajan pysyä liikkeessä ja etsiä uutta energiaa ja uutta inspiraatiota. Ja nyt me saatiin inspiraatiota tuolta, niin minä etsin sitä täältä. Yes. Moikka, mä oon Jenny Mokka ja mä tulin tekemään tätä julkisten suosimaa kuuluisaa juomasekoitusta. Tähän tulee kokista ja suolakurkkuja, mutta mulla ei nyt ollut kumpaakaan. Mä laitoin normaaleja kurkkuja ja pepsimaksia. Ai että, helppoa ja hyvää. Siis wow! Mitkä maisemat täällä Burj Khalifassa ja näkymätkin on niin upeita. Tämän postauksen sponsoroi OPEC Plus ja Visit Dubai. Hashtag öljyä mut. Hashtag ohjuksia ilmassa. Hashtag Jas Emiri. Vittu, että mua vituttaa tommoset epätoiset YH-äidit, jotka tekee OnlyFansia. Älä muuta sano. Se yksikin, joka tekee niitä ällöttäviä jalkavideoita. Sillä yhdellä horolla lyö rumimmat kintut, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mä kuulin, että sillä on lapsikin. Tietääks kukaan, kuka tää tyyppi oikeesti on? Tommoset naiset on syy siihen, miksei miehillä ole enää mitään oikeuksia. Kaisla. Täällä Jodelissa käydään keskustelua OnlyFansin jalkavideoista. No mitäs siellä sanotaan? No ilmeisesti joku tyyppi, joka on vähän mielipiteinen. Tommoset naiset pitäisi viedä ladon taakse. Mistä lähtien on ollut ok olla äiti ja myydä itteensä? Kaikki työ on itsensä ja oman osaamisensa myymistä. Rättyski! Hei, mä tiedän ton tyypin. Sen oikein nimi on Jasmiina. Mitä helvettiä? Hän puhuu musta. Siis... Ne tietää, kun mä oon. Tämähän on ihan loistavaa! Sä herätät tosi irsoja energiavirtauksia ja tunteita. Niin, murhanhimoisia tunteita. Kohta ne tietää, missä mä asun. Mitä jos Helmille käy jotain? Sanopa Kaisla, että miten se onko loistojuttu? No tämähän nyt vaan tarkoittaa, että sä et ole mitään sanomaton, vaan ihmisiä kiinnostaa. Mut miten jos ne onkin tosissaan? Pitäisikö mun vaan lopettaa tää? Ei tää oo sen arvosta. Kuule, Muru, nyt sinä ylireagoit ja aivan todella isosti. Katsos, kun asialaitahan on niin, että rakkaudesta se hevonenkin potkii, niin annapa potkia vähän. No tyypit, ne salaa rakastaa sua. Vai hei? Luuletko, ettei kukaan ole koskaan ollut ikävä Kaisla-tädille internetissä? Kuulu asiaan. Luuletko? Mä tiedän. Mä olin vähän ajatellut, että mä lopettaisin kaupan kassahommat ja alkaisin tekemään OnlyFansia täyspäiväisesti. Mulla
olisi enemmän aikaa Helmille. Helmi tykkäisi siitä varmasti. Mitäs nyt tee sekopäitten kanssa? No anna kuule sekoilijoiden sekoilla. Minä olen täällä sinua varten. Kiitikaista. Ai, mitä te musta puhutte? Sitä vaan, että meidän pitäisi Helmi viettää enemmän aikaa yhdessä. Äitityö laatuaikaa. No, mitä me sitten niinku tehtäis? No, en tiedä. Jotain, mistä sä tykkäät. Mennäisikö me vaikka sinne sun pari leikkipuistoon? Heiti, en mä oo enää mikään pikkulapsi. No, et sä kyllä enää olekaan. Mut mitäs jos vaikka se Särkänniemi, mistä me ollaan puhuttu niin pitkään? Jos vihdoin mä saisin ostettua ne liput. No mä oisin kyllä nyt tarpeeksi pitkä niihin parhaisiin laitteisiin. Niin olisi. Mennään vaan. Ja säkin tuut sit kans tornadoa. Totta kai mä tuun. Ja Kaisalta pitää myös. Mä jo luulin, että tätä ei oo kysyäkään. Joo, mut tärkein asia nyt kuitenkin ensin. Niin? Mulla on ihan hirveä nälkä. Eikä tuo jääkaapissa oo taaskaan mitään syötävää. Helmi, sä sanoit joka päivä, ettei ole mitään syötävää, vaikka kaapit olisi kuinka tällä ruokaa. No, mutta ei oo mitään hyvää! Moikkuli kaikki! Tässä mun uusin satsi seiniltä. Porukat aina silleen, oh my god, hauli rauli. Täällä suot esineet on niin kauniita, ois mullakin niin varaa. Mut mun neuvon avulla te pystytte pukeutumaan sekä muodikkaasti että edullisesti. No niin. Tää 2 euron Woman Sherwitz huivi on niin monikäyttöinen. Tää kangas tuntuu niin luksukselta, taitaa olla silkkiä tai satiinia ja silti tää on niin paksu. Niin, kuten olin sanomassa, Jassari, voitko vähän vettä? Kurkku on vähän kuivaa, haju on vähän keniallinen. No niin, kuvaako tää? Näkeekö näitä kukaan? Kyllä vissiin, kun reaktioitakin tulee. 103 katsojaa, 16 tykkäystä. No niin, tervetuloa tähän Matrix Girl Officialin ja Bulkkihulkin yhteisliveen. Me ajateltiin pitää tällainen yhteinen live, sillä niin kuin mä olen aina sanonut, niin yhdessä olemme enemmän. Ja nyt sinäkin voit olla enemmän. Hulkki testomiksin avulla. Tästä saa niin paljon prodea ja testoa, että se saa pienimmänkin ukon kiskomaan valmettia ylämäkeen. Olen henkilökohtaisesti tarkastanut jokaisen atomin mun laboratoriossa sun suorituskyvyn maksimoimiseksi. Vau, voiko naisetkin käyttää sitä? No hyi, ei voi. Mutta naiset, te voitte tilata tätä miehellenne. Tätä saa sekä mansikkajuustokakun että mustikkamuffinsin makusta. Kun käytät alekoodia tosimies, niin saat ilmaisen kotiinkuljetuksen nettikaupasta. No hei, ihan todellakin teen heti tilauksen mun tulevaa aviomiestä varten. Minä kun niin tykkään lihaksikkaista miehistä. Olenhan nainen. Niin minäkin. Pidän siis siitä, että miehet ovat lihaksikkaita. Mutta en homolla tavalla, minä olen hetero. No siitä nyt ei ole epäilystäkään. Mutta mennään sitten itse asiaan. Nokialla on kaikkien luotettavien lähteiden mukaan tapahtunut merkittävä ydinonnettomuus, mutta valtamediat eivät suostu uutisoimaan aiheesta kommenttikenttien ulkopuolella. Minun Nokialla se on mennyt aivan apokalyptiseksi. Kaduilla näkee enää tuskin ketään, lähinnä autoja. Joo, itsekin kävin siellä vaan nopeasti, kun ton säteilyn kanssa ei ole leikkimistä. Mä olen vähän miettinyt ja tää voi olla ihan perätön juttu, mutta voi olla myös peräkäs juttu.
Koska kun ne feministiliskothan omistavat kaikki mediat. Ja ne feministiliskot omistavat myös kaikki energiayhtiöt, ja ydinenergia on energiaa. Ja ne feministiliskot, heidän perimmäinen tavoitteensa on kaikkien miesten sterilointi. Niin mitä jos tämä Nokia ei olekaan onnettomuus? Jos se on jokin koe, kun ne koronarokotteet ei toimi, niin mitä jos ne nyt säteilyvät kaikki? En keksi mitään perusteluita tuota vastaankaan. Tuohan on nerokasta päättelyä. Tämän takia meidän selväjärkisten täytyy tehdä yhteistyötä. Kaikki asiat ratkeavat aikanaan. Otetaan sitten kysymyksiä chatista. Mikä kivi suojaa parhaiten säteilyltä? Sä haluat varmaan ottaa tämän. Mä sanoisin, että se on toi turmaliini. Se suojelee sun energiaa. Ja myös akaattia kannattaa pitää mukana, sillä se puhdistaa sun omien energioiden lisäksi myös ympäristön energioita. Eli siis siivoaa säteilyä. Mä oon jutellut yhden naisen kanssa Tinderissä jo jonkin aikaa, mutta hommat ei tunnu oikein etenevän mihinkään. Mitä mun kannattaisi tehdä? Jätä se. No ei vaan. Kato, hommahan on niin, että me ollaan miehiä ja me tehdään aloite. Eli nyt vaan tartut sitä lehmää sarvista. Ja pyydät häntä treffeille kanssasi. Ei, vaadit häntä treffeille kanssasi. Nyt vaan sitä itsevarmuutta peliin. Sitä saa myös tällä mun testomiksillä, jos ei muuten toimi. Joo, itsevarmuus on hyvä, mutta älä sille liian pelottavasti kuitenkaan. Pelottavahan on hyvä. Naisten pitää pelätä. Otetaan sitten seuraava kysymys. Hulkki korosti itsevarmuutta. Mutta entä jos ei vaan oo? Eihän Jasmina vastannut mitään tuohon mun viimeisimpään viestiin. Moi! Saitko tuon mun lähettämän videon? Uskaltaakohan sitä edes avata? Nimestä tuli kyllä aika sekavaa sitten herra kirjanpitäjältä. Ei kai kissoideita katsoa mies voi kauhean kamala olla. Ehkä se viime kertainen oli vain jotain tosi outoa nettihuumoria. Onpa sepä. Jes! En tullut ghostatuksi. Ainakaan vielä. Nyt on mun tilaisuus. Mut miten Hulkki sai sen aloitteen tekemisen kuulostaa niin helpolta? Oispa testomiksiä! Mä oon vähän miettinyt, että oisitko halunnut nähdä tässä joku päivä? Meinaan, että itellä luistaa kyllä juttu yleensä paljon paremmin kasvatusten. Mitä ihmettä mä vastaan sille nyt? Pitäisikö mun kuitenkin vielä kysyä Kaistalta mielipide? Vaikka en mä tiedä, muuttuuko se sen kummemmaksi pohtimalla. No, sopii se. Nähdään vaan. Kiva. Miten olisi ensi viikolla? Perjantaina? Perjantai käy hyvin. Nähdään vaikka tuossa Nokian Nokinenassa kello 6. Sopiiko, että nähtäis mieluummin Tampereella? Siihen keskustaan on avattu oikein kiva uusi kahvila. Mokkapannu taisi olla sen nimi. No joo, sopii se. Moi äiti. Moi. Miten sun päivä mennyt? Kävin Jirkun kanssa vesijumpassa ja Veikko Hauranolla sen jälkeen. Siellä on jääkaapissa ruokaa teille. Sinun herkkuruokaa, unikalaa ja muusia. Joo, mä syön kohta. Äiti, mikä on tämä 3 tonnin maksu Jack Jacksonille ja sveitsiläiselle tilille? Se on laina sille Jakille, että pääsee tänne Suomeen.
Olen siitä sinulle kertonut. Siis sä oot laittanut tonneja jollekin, joka on tulossa tänne, etkä oo kertonut. Totta kai, miten muuten se mukaan olisi tänne matkalla? Sieltähän on pitkä matka. Mitäs sinun päiväsi? No ihan hyvin tähän saakka. Sopiiko, että mä katson vähän niitä keskusteluja sen Jackin kanssa? Tuossa on mua viime viikolla viestitellyt ja ei ole sen jälkeen laittanut mitään. On varmaan matkalla tänne, ei siksi pysty viestittelemään. Saanko mä lukea näitä? Saat, oothan jo aikuinen mies, vaikka siellä vähän tulista olisikin. Ja isäskin kanssa kuule kirjoitettiin kaikenlaista, mutta ne laitettiin paperille ja sitten... Hei, saanko mä lukea ihan rauhassa? Kiitos, että laitat rahaa 1500 € itse. Olisi innokasta osallistua tähän ensi viikolla. Odotan jo innolla tapaamista. Ihana nähdä pian, ja minulla on sinulle niin paljon näytettävää. Missä siellä olet? Elämä on varmasti kaunista. Oletko ostanut jo lentolipun? Milloin sinun lentosi on täällä? Joo. Olen jo ostanut sen lipun, että se olisi tämä ensi viikon keskiviikkona. Hyvä. Tulemme pojan kanssa sinut hakemaan Pirkkalan lentokentälle. Ottaa sen pojan. Joo, tämä hyvin. Itse otan nyt pois tällä hetkellä. Heippa hei, suukkoja. Hei hei. Äiti, Jack ei oo tulossa. On se tulossa. Minä laitan sille sen rahankin, niin kyllä se on tulossa. Ei se nyt vaan oo tulossa. Tätä koko kaveria tuskin on edes olemassa. Tämä sun jakkimakupala vanukas on joku huijari, joka haluaa vaan siivota sun tilin tyhjäksi. Oi kun kaikki vaikuttikin liialta hyvältä ollakseen totta. Onko siellä netissä kaikki tuollaisia? En enää ikinä kyllä vastaa siellä kellekään mihinkään mitään. Miten joku voi käyttäytyä noin? Mä poistan sen Jackin sieltä Facebookista ja teen sitä rikosilmoituksen. Rikosilmoituksen? Mutta sitten kaikki saa tietää. Kaikki saa tietää, että rakastuin niin hölmösti ja olen niin yksin ja kaipaan vaan niin kovasti jonkun vierelle. No mistä kukaan nyt sais mitään tietää, mut hei, seuraavan kerran kun rakastut tai ihastut, niin teetkö sen siellä, missä tapaat muita ikäisiä? Janin keikalla, bingossa. No kaikki semmosia kurppia, minä Miten treffeille kuuluu valmistautua? Mitä mä laitan päälle ja mistä mä keksin puheenaihetta? Edellisistä treffeistä. Niistä on aikaa. Ja nekin oli sarjakuvafestareilla, joten puhuttavasta ei varsinaisesti ollut puutetta. Mitä ihmettä mä laitan päälle sinne treffeille? Tämä olisi kyllä ihan nätti, mutta en mä tiedä, onko tää yhtään mun näköinen. Entä jos tää menee ihan penkin alle? Jasmin on vaikuttanut vähän etäiseltä viime aikoina, mutta toisaalta, olisiko se suostunut, jos sitä ei yhtään kiinnostas? Mut entä jos mä näen heti sen katseesta, että seuraavia treffejä ei ole tulossa? Ei. Mä näytä yhtään iteltäni. Aapa näkee varmaan heti, että mä oon vaan tavallinen ja harmaa kotiäiti. Mitäs mä en edes keksi mitään kiinnostavaa puhuttavaa? Jos me vaan istutaankin tuppisuina molemmat. Tai entä jos ei saavuisi paikalle? Mä kökötän mokkapannussa ja hörpin kahvia kiusallisen hitaasti siihen saakka, että kuppi on tyhjä ja pohdin, että kuuluukohan santsikuppi hintaan. Ja samalla mä pälvilen kelloa ja ovea ja kaikki tajuaa varmasti mikä on homman nimi. En mä tiedä, että oliko nämä treffit edes hyvä idea. Mitä sä rupeat puhua taas jostain
ydinvoimalla onnettomuuksista jostain ihan yhtä pimeästä. Joudunko mä taas pettymään? Just se olekaan semmonen kuin mä ajattelin. Mä en jaksais aloittaa alusta taas jonkun uuden kanssa. Entä jos mä oon vaan yksi iso pettymys? Osaisinko mä olla edes hyvä kumppani ja onko mä tarpeeksi mies? Hän Helmikin ajattelis Aaposta. Mä varmaan bondaisin jonkun Minecraftin parissa. Aapo on kyllä tuntunut aika tavalliselta ja turvalliselta, mutta en mä tiedä, onko isällistä tyyppiä. Halutaanko musta isähahmoa ja haluanko mä olla sellainen? Äiti haluaisi kyllä kovasti lapsenlapsia, mutta mitä mä haluan? Mä en tiedä, vaikka tiedän, että pitäisi tietää. Kökötänkö mä vaan paikallani samalla kun elämä lipuu ohi? Tai mitä jos mä vaan näen sen katseesta, miten tylsä ja tavallinen mä oikeasti oon. Jos se vaan vahvistaa kaiken sen, mitä mä oon aina pelännyt. Mitä jos Mä en olekaan. tarpeeksi jotain? Moikka! Mä oon Jenny Mokka ja mä oon toki jo kokeillut kaikkia erilaisia ruokayhdistelmiä, niin tässä on mun erikoiset ruokayhdistelmät. Mulla piti olla tomaattia, sinappia ja mulla ei ole kumpaakaan. Niin mä laitoin sitten kurkkuja ja srirachaa. Ai että, helppoa ja hyvää. Moi. Moi! Sori, mä oon käynyt myöhässä. Hattiapäin venähti ja... Ei se mitään. Joo. Ei se haittaa Aapo. Joo, mä oon tosiaan Jasmiina. Joo, mä samoin. Aapo, mutta mä voisin hakea meille vaikka yhteisen kupin tuolta, kun mä kaanoin sen. Oliko se mikä se oli? Tää oli tätä tosi hyvää pinkkivaahtokarkkilattea. Okei, mä haen semmoista. Se miten noloo. Mun saipaa niin pohjaa tosta. Onneksi oli aika tavallisen oloinen. Tää avaus ei kyllä mennyt hyvin. Toi hali ja toi kahvi on ihan karmeita. Tuleeko musta jotenkin tosi jäinen ensivaikutelma? Karkko mulle. Kiitos. On kyllä hyvää. Joo niin on. Joo. Tää on tosi viihtyisä tää kahvila. Muutenkin kiitos kun ehdotit. Joo. Ei oo turhaa kehuttu. Joo ei. Ehkä mä sit oon jäinen. Mä olisin ihan hyvin voinut puhua vaikka, että minkälainen keli on ulkona. Tilauksenne Testo Dominator 50 kilon säästöpakkaus on nyt noudettavissa lähimmästä noutopisteestä. Muista sitten ottaa kuvallinen henkilöllisyystodistus mukaan, koska sehän on viimeinen kerta, kun äijän tunnistaa kuvasta. Vai mitä ei? Se pitää olla varmaan tosi tylsänä. Mitäs sun viikko on mennyt? Ihan hyvin. Mitä nyt? Työt vähän stressannut. Onpa ikävä kuulla.
viikko on mennyt? Ihan kivasti, kiitos kysymästä. Päivät mä oon ollut töissä ja illat sit viettänyt Helmin kanssa. Siis mun tyttärin kanssa. No, kiva. Joo. Odotas hei, joku hetki. Moi Seppä. Olisiko sulta mahdollista saada sellaista videoa, kun sun sivulla on ihan huippumatsku? Sellaista videoa, missä pyörittelet pikkuvarpaita siinä Tapolan puolukkahillossa. Maksan kyllä ekstraa sellaisesta namumatskusta. Rakkaat seuraajat, pääsin eilen käymään Nokia-ydin voimalassa. Voimalan henkilökunta oli niin ystävällistä, että sain ihan opastetun kierroksen. Ja ilmeisesti ne tekee siellä paperiakin. Mutta eihän tätä näiden peitetarinaa usko kukaan sekuntiakaan. Lisäksi näin siellä 5G-leikittyjä. Aika paha moka jättää ne esille. Ja kaiken lisäksi siellä oli tuotantolinjastolla hengityssuojelmia. Siis kaikki merkit alkavat osoittamaan samaan osoitteeseen. Aivan uskomatonta. Totuus on välillä tarua ihmeellisempää. Viidakon tähtönen Amazonin uumenissa. Tämän postauksen sponsoroi Shane ja Nestle. Hashtag vaatteet joka tilanteeseen. Hashtag puu kaatuu. Hashtag Jas Tarzan. Enkö mä keksi muuta puhuttavaa kuin työstressihuolet? Mitä bulkkihulkki tekisi tässä tilanteessa? Nyt äijä unohda ne naiset. Siinä on vaan akat tiellä, kun miehet vodalla. Nyt lähdet mun mukaan ja saat Alekoodin mun uusimpaa palautumisjuomaa. Ja sen lisäksi kerran kuukaudessa kannustavan yksityisviestin mun sihteeriltä. Mulle taisi riittää täällä puoli kuppia, mut voiko täällä jossain lailla puhelinta? Se lähtee tiskille, mut arvaa mihin sä lähdet. Sä lähdet vessaan katsomaan mihin mä oon lähdössä. Vaikka ethän sä tuu ikinä mihinkään näin täykkyihin paikkoihin lähtemään, vain minä lähden. Ja sun osas on vain seurata sivusta irrottamatta katsettasi.